kiihkeyttä kuumaa, hulluutta humaa, sait mut hehkumaan. Late Tähkä! Tää? Lauri Tähkä itse! No ei nyt ihan sakeli. Lärvinen, homma rilli. Jantta! Sama mies. Tuu grillaa! Onko sulla vehkeet siellä ja tsystä? Vehkeet on ja oluttakin on. Mutta onko laihaan kokkiin luottamista? No kyllä sä tiedät. Mä tuun. Tule, tule. On the road again. Laiha kokki on the road again. Laiha kokki on the road again. Laiha kokki on the road again. Tervetuloa Laihaan selostaan, ei ole luottamista jakson pariin. Ja hei, tilasin Lauri Tähkän. Tällä rahalla sai nyt tätä. Sai Jantan. Tervetuloa vieraaksi. Hei, ilo tulla. Kiva saada. Hei, millainen totta Jantan... Mä tiedän, että on kiva saada. Leikataan pois. Ei leikata. Tää lähti heki tähän. Lähtikö väärälle tielle? Hei, tervetuloa mukaan. Siis on se hommana meillä ollut. Oo. Ihan hei, miksi mä halusin sut messiin tähän? Niin mä oon tsiikaillut vuosia, kun äijä grillailee sähkögrillillä partsilla. Anteeksi. Kauan sulla on ollut se Tefalin sähkögrilli? Se Tefali, hei se on Weberin kuin. Onko se Weberin? Weberin. Okei. Okay. No siis ei... Toi voidaan leikata. Mut saanko mä nyt synnin päästön siitä, että mä asun kuitenkin kerrostalossa. Ja siis niinku... Siellä ei yksinkertaisesti vaan niinku parempaan pysty, mutta mä tiedän sen, se on ikuinen häpeä, mä tiedän sen. Mä nöyrästi pyydän anteeksi, mutta siis olosuhteiden pakosta. Kato, sehän lähti heti hyvin. Mulla on kato mossat rinnalla. Mutta mä tiedän, mä oon tsiikannut noita sun hifistelyitä, miten sä teet, sulla on niinku kaikki laitteet käytössä. Se on vähän niin kuin Linnanmäki, että rannekkeelle joka niinku laitteeseen, niin mä tiedän sen. Ja mä kateellisena katson, mutta sen takia mä oon otettu, että sä oot kutsunut. No totta kai, pitäähän sukin oppia. Todellakin. Siis mä en tiedä, jos mä kutsun niinku Weberin kaasugrilliä, kaasumikroksi, niin mikä sähkögrilli on? No se on joku ihan niinku... Se on, onko se mikä kengän kuivaaja? No sitä mä teen yleensä. Silloin kun on sadepäiviä syksyllä, niin mä kuivattelen nimenomaan blackia siellä. No mikä äijällä nyt semmonen bravuri sitten, jos äijä duunaa siellä takapihalla? Täällä sulla kengän lämmittymällä niin sakkaa. Mä aina kysyn, että mikä sulla on kasvisvaihtoehto? Et varmaan ei kysy. Oot sä pihvimiehiä vai kyrsämiehiä vai lerssimiehiä? Kyllä mä oon pihvi. Mä oon niinku aika vahvasti pihvimiehiä. Mä oon seurannut tätä keskustelua. Varmaan joku tästäkin pahoittaa mielensä, kun sanoo. Niitä on aina. Tää keskustelu on mennyt siihen, että saako enää niinku lihaa syödä. Niin. Niin kyllä mä syön. Ja sen näkee. Joo, sama homma. Ja sittenhän joku oli just tästä tuli mieleen, niin kasvislihamakkarakin oli tullut kauppoihin. Hei, syödäänkö me sellaisia? Ei. Veks. Tänään on hei kevyempi pekonivaihtoehto, meillä on kanapeksu. Onko se terveellinen? Oh, se on, se ei mene perseeseen ihan heti, se menee vasta yli huomioon. Onko Polseeni Hessu näin kertonut sulle? Kyllä, se vannoo tää homma. No hei, tehdään terveellistä. Joo, tää jää vaan leukaan. Oho. Lusikat meni toistamissa. Mä sanoin, että ne on väärässä paikassa. Hei, mitäs just tehdään tänään semmoset Lärvisen kevätrullat? Tähän on äijätyyliset. Säkin oot kumminkin äijä. Mutta kevätrullahan kuulostaa nimenomaan vähän sellaiselta, että se voisi olla terveellinen. No sä näet nyt, mikä on se twisti, mistä me saadaan käyttää sitä nimeä. Me duunataan jauhelihaa, tehdään semmosia kepakkoja, pannaan vähän koskenlaskijaa, maustetaan se hyvin ja pyöritetään se tuohon kanakeppeen. Tehdään semmonen kevätkäärylle. Hei. Sound on aika hyvät, nimittäin koskenlaskijahan on myöskin niinku ihan äärettömän hyvä tuote. On. Vanhan liiton koskenlaskija. Ja sit miksi tää on kevätkäärylle, on se, että me pannaan toi suolakurkku sinne jauhelihan sekaan, niin me saadaan vähän väriä sinne. Niin tää on niinku se... Tää on se juttu. Hei, sitten ei muuta kuin kerro mulle, mitä mun pitää tehdä. Teet tommosia suikaleet tosta koskenlaskijasta, niin mä duunaan ton jauhelihan sillä väliin. Asia sillä. Kolmas kerta. Hei Jantta! Älä kerää niin tänään. Joo, sit kun niitä tarvitaan, mä otan tuolta lattialta. Joo, tyhjennetään pöytä vaan. Mä otan tuolta lattialta niitä. Se oikein. Mut niinku meillä on sanottu aina, tämäkään ei ollut mun päivä. Ei oo, tämäkään. Miten on kesä mennyt?
Selostajan kesähän on yleensä semmoinen, että kun hirveästi ei, niin kun mäkin on jääkiekko selostaja, niin... sportti hirveästi pyöri. Joo, ei tuo jääkiekkosportti ei etenkään pyöri, niin se on semmoista rauhallista. Se on lomailua. Ja jengihän tuntee sut lätkäselostaja, niin ne ei tiedä, että sä myös selostat jotain muutakin. Ei joo, selostan joo rallycrossin MM-sarjaa ja kerran mäkin sen Antin kollegan, hyvän ystäväni kanssa, niin selostettiin myös erotiikkaa yöllä, kun saavuttiin yöllä ravitsemusliikkeestä ja siihen aikaan vielä vanhat kunnan maksukanavat lähettivät niin kuin joo. Jynkkypätkää. istuttiin sohvalla ja mä en tiedä kuinka paljon Mäkinen nyt pahastuu, kun mä kerron tämän tarinan. Tätä se ei kertonut viime vuonna. Ei, mä huomasin, että häneltä jäi kertomatta tämä, että mitä hän on kaikkea selostanut. Niin me ollaan selostettu tosiaan erotiikkaa ja sekin meni hyvin. Todella hyvin. Kuinka pitkä tämä oli tämä selostus rupeama tähän? No sä tiedät, ettei suomalainen mies ei kovin pitkään kestä. Niin 30 sekuntia, niin puhutaan maratonin suoraan. Kyllä, se on nimenomaan näin. Sekunta jauhelihaa tohon. Lusikat sä oot jo hyvin laittanut tohon maahan. Joo, mä ajattelin, että ne on niin paljon parempi ottaa siitä. Sitten pannaan noin kurkut tosta. Eli mitä me tarvitaan? Sulatejuusto, jauheliha, kanapekoni, maustekurkkukuutiot. Sitten meillä on mitä haluaa maustaa. Pannaan pirasu. Mikä se ei miksaa sun nyt yhtään tänään? Mikä se oli? Se oli... Ripaus. Ripaus Texas peteä sinne. Minkälaista laitat? Laitetaan tämmönen hyvä vuosikerta. Tää on perus. Se on perus. Poulsenin Hessu aina, kato, se kuittailee mulle aina siitä, että mä käytän tota valkosipulia. No ei, mä oon tsiikannut näitä ohjelmiin, niin sä vedät jokaiseen, sä vedät saakeli niinku kaurapuuroonkin tota valkosipulia. Se on hyvä tuote. Ei, se on, se mä maistanut sen. Mä annan sulle mukaan tänään. Hei, kiitti. Hei, mun työvaihe on valmis. Onko? Onks jotain muuta? Mä sekoitan tän. Jos mä avaan nää bekket tästä. Joo, just niin. Ja sä voit duunaa niistä semmosia 2-3 levyjä. Sitten heitätkö mulle tonne suolaa, pippuria, vähän valkoista. Joo, laita vaan ihan oman maun mukaan. Käytäisi paljon suolaa? Kyllä, se on pakko laittaa. Kyllä mä oon kokkiohjelmiin sen verran kattonut, että kyllä siinä makuu pitää olla. Paljon sulla oli? 800? Niin sä oot näitä Maldonimia. Joo, Maldonimia. Siis suolapippuri. Joo, ja valkosipuli. Eli garlic roastia. Yes. Tulee aika kiva. No mitäs sitten, kun ei ole selostajalla hommia, niin mitä sä duunat? Hei, bändihommia, musahommia, artistia. Jonkun verran joo. Tuurat Lauri Tähkää, myös kokkiohjelmissa. Niin kuin sä huomasit, että sehän sujuu. Onnistu hyvin. Ja mä ymmärrän, että sä oot pettynyt edelleenkin siitä. Että ei niin mä oon, kun se oli kiva, että sä tulit. Joo, siis musahommia sen verran ei nyt mitenkään älyttömiä määriä, mutta siis silleen, että on kiva soitella. Siis soittaminen on kivaa ja se on semmoinen niin harrastus. Niin, joo. Nimenomaan. Niin Mutta jos harrastuksellakin pääsee vähän johonkin yleisö eteen soittelemaan, niin joo, se joo. Sen verran pitää niin kuin olla kuitenkin, miten sitä nyt sanotaan, esiintymishaluinen ihminen. No niin. Että Mut joo, sitä hyvä siinä. Mä oon nähnyt monta keikkaa. Ollut siinä. Mulla on vaan vähän löysä liha. Jäikö nyt väliliha? Joo. Kun jäi yksi yli. Niin joo, siis se on ihan kiva ja niin kun kesällä sitä on aikaa niin kun tehdä ja oliko sulla talouspaperi? Oh, mulla tässä. Myydä. Älä sitä paperi. Ota tosta. Mistä? Siihen. Otas mä täältä. Juu, siitä. Mä otan täältä. Joo, no näin. Niin, sieltä löytyy. Hyvä. Hei, millainen ruoa laittaa sä sit oot? Kerkeet sä duunaa himas kyllä paljon? Joo, siis kyllä mä oon sillä mun Weberin sähkögrilli. Kengän lämmitin. Kengän lämmittimellä. Kyllä mä oon, niin kuin mä sanoin, mä katon aika paljon kokkiohjelmia niin kuin tubesta. Joo. Tätä mä en oo koskaan kattonut. Tää on ihan paskaa. Tätä sun juttua. Mutta ei kyllä tää on yksi parhaimpia ehdottomasti. En sano nuoleskelu mielessä vaan Kiitos. Eli nyt mä duunaan näistä tämmösiä lihakepakkoja. Sitten lättästään se tohon. Näin. Ja saadaan sitten, ja sitten me duunataan se yksi juusto siihen. Näin. Ja sitten me kääristään toi tohon juusto tonne sisään, näin. Mitäs sanot tämmöisestä äijä kevätkääröleestä? Siis kyllä tää vaikuttaa vähän semmoiselta, että niinku tää on juuri se, mitä mä tekin. Siis mä oon semmonen ruoanlaittaja, niinku, että
en mä voi sanoa, että mä oon mikään gourmet-kokki. Tää versus se alakerran kiinalaisen. Kyllä mä teen mieluummin himassa. Mä teen aina ite mieluummin, kun käyn syömässä jossain. Okay. Vaikka ravintolasyöminenkin on ihan hienoa, mutta niin kuin, kyllä mä tykkään. Niin kuin, ja just nimenomaan semmoinen, että mä oon aika semmoinen peruskokki. Et esimerkiksi tää on just semmoista mun näköistä ruokaa. Että niin kuin, tässä on hyvä semmoinen... Tykkään tehdä tällaisia. Just nimenomaan semmoinen niin kuin vähän festarin meininki ja semmoinen niin kuin simppeliä. Ei mitään liian hienostelua, että semmoinen niin kuin hifistelijä mä en missään nimessä ole. Hei, onks teillä tuolla, kun sä käyt liigamatseja selostaa? Mä oon kattonut äijää ja Arskaa, niin millaiset safkat siellä on yleensä teille? Arskalla on omat tevää. Arskalla aina on, mutta Arska niin kuin pitää tavallaan edelleenkin niin kuin huolen siitä niin kuin meiningistä, että et se syö niin kuin jotenkin fiksusti. Okay. Mähän on sitten taas enemmän semmonen, että... Lähtee laukalle. Niin, ja niin kuin, mä voin sanoa, että mä oon semmonen vähän huono syöjä myös, että jos mulla on kiire selostuspäivä, joo, niin mä saatan epäsäännöllisesti syödä niin kuin vähän mitä sattuu. Ja se ei ole tietenkään hyvä asia. Joo, mulla on vähän sama. Et toivottavasti kukaan ei kutsu esimerkiksi siihen Olet mitä syöt -ohjelmaan, koska siitä ei tulisi kuin sanomista. Mutta sitä se on, kun tietenkin on tuolla tien päällä ja vähän niin kuin menee hommat. Aika kiva. Joo, eikö se aika hyvä? Aika kiva, tosta seuraava. Onko siellä juustoja? Oh. Aiko sä teet nätti? Eikö se ollut nätti? Oh, on, nätti oi, on oikein. Pikku paketti. Tarvitaan lisätä bekkejä tuohon. Me ei varmaan ihan kaikki saada duunattua, mutta tehdään mikä pystytään noin peksuun. Sitten tosta. Onko tuotanto on sen verran ollut köyhää, että meillä on vähän budu huono. Joo. Ymmärrän kyllä. Peksut loppu kesken. On tuo vielä. Ei vaiskaan, kun katsotaan tuotantoryhmää, niin ei tässä kenenkään muun tarvitsisi kuin tuon meidän ykköskuvaajan syödä enää. Niin sanotaan näin, että ryhmä on kyllä niin kuin aika hyvin haettu kasaan. Eikö se? Mikä se on äijän Hei, miksi muuten sä teet hanskat kädessä ja mä en? No, koska sä olet tosimies. Sä et käytä ehkäisyä. Ja poikki. Ja poikki, leikkaus ja pinoa. Hei. Se on aika kiva. On se siinä. Se on siinä. Sitten painetaan tosta vaan. Mennään tuohon. Meillä on tänään toi Traegeri tulilla. Niin. Kato, kun kivasti rupeaa tirisee heti. Mitäs tää nyt tää Traegeri toimii? Tää on siis erilainen kuin se mun sähkö... Tää ei oo sähkögrilli. Tää ei oo sähkögrilli, joo. Joo. Tää on siellä on pelletteissä, painaa ruuvilla niin tuohon tulipesään. Ja... Aika niin, makea laite. Saa lämmönkin ylös. No, aika makea laite. Heitetään loput vielä sinne grill chew. Meneekö näissä jaksoissa aina silleen, että sitten kun on niinku saatu valmista jälkeen, niin tuleeko sitten tuon Posseni Hessu palaveri siihen, että se antaa niinku arvosana, että miten jätkät teillä meni? No mut siis, tämähän ei mennyt kameralle, mutta se haui mun puhelimessa, että älä vastaa numero 14. Hei, soittaa aina pää punaisella, että etkö voi käyttää mitään muuta kuin sitä valkosipulia? No en voi, kun se on mun lemppari. Eihän me olla tänään käytetty sitä vielä. No ei ollakaan. Niin todennäköisesti tänään se älä vastaa 14 ei soisi puhelimen näytön, niin saadaan saunon rauhassa. Hei, se on nimenomaan näin. Vähän mosse. Mitä tykkäät mossesta muuten? Erittäin hyvä. Sanotaan, että on yleensä semmonen niinku ihan peruslaagerin ystävä. Toimiiko? Toimii. Hyvä. Kiva kuulla. Sitten grillissä sen aikaa käännellään kohta. Otetaan hetki aikaa, kääntö, pikku ruskistus ja ääntä kohti. Palataan. Mitä soosit? No, mä käyn lipit tässä välissä. Mm-hmm. Mä ajattelin, että mä olisin käynyt paskalla, mutta... Voit! Ei, kun duunataan dippi. Totta kai, jos vieras haluaa, niin sitten duunataan dipit. Otetaan pari eri dippiä. Nosta. Onks meillä lusikoita? On, penaa vähän, mä voin hakea vähän tästä. Mä laitoin tosiaan näitä lusikoita tänne näin. Niin, lusikat on. Eli hei, duunataan pari majoa. Meillä on tossa maustamato. Siis ihan perusmajo. Kyllä. Ja siihen me laitetaan mun lempparia tätä karlikkia. Nyt se tuli siellä. Nyt se tuli. Ja sitten on spessuna, kun toi on, kato, rasmanen mötikkä. Niin mehän digataan suolasta, rasvasta. Niin duunataan vielä ranskan peruna majoneesi. Vähän terästetään sitä tuolla balsamikolla ja sitten tuolla valkosipulilla. All right. Töräytät sitä tonne. Sitten paat vähän valkosipulirouhetta. Mikä on niinku vähän? Mua niinku ärsyttää aina niinku kokkiohjelmissa. Hei, tiedätkö, kun sä oot nyt
kunnia vieraana, että sä saat laittaa just kun niinku puhutaan, että laitetaan ripauksellinen ja hyppysellinen ja niinku, mikä se on niinku se? Sepä se. Se on siinä. Onks se siinä? Oh, eikä kukaan ja myönnä sit, ikinä sitä. Oliko se balsamiko sitten vielä? Ja sit miksaa. Avaan silmällistä. Kokeile nyt tommosen ensin. Eikö se ole niinku niin, että... Mitä kokki tekee? Hei. Tuo on muuten klassinen slogani. Oh, se kuuluu tähän. Ja mä luulen, että kun nelos vuotta mennään jo tässä, mun ei edes tätä tarvii niinku maistaa. Niin, toi mä, tulee niinku niin sanotusti. Tää on se uutuus, niin maistetaan sitä. Että tässäkin voi kato, käyttää tällaista. Niin, onks toi tommosia niinku TV-kokin, tommosia kikkoja, et niinku... Aina oppii uutta. No. Ai että sit olis tulee. Tää nyt tää. Oh, mitä kokki tekee? Onks hyvä? Mä ajattelin, että sä maistat mun kädet. No mä voin maistaa sit sun. Onko? Aika kiva. Onko kohdillaan? Oh. En mä lisäis mitään. Aika hyvä. Toimen sekoitetaan vielä. Voiko sit lusikan nuolla? Voi. Eroottisesti. Tää on hyvä. Se on todella hyvä. Siis tuo balsamikon tekee niinku... Tää oli ihan taas niinku... Uusi juttu. Joo. Ja hei, tää ei paljon... selittelyä kaipaa. Joo, tää on se sun perusto. On. Toimiiko? On se Töimiikke. Hyvä. On se hyvä. Käydään kattoo noita väliin. Siellä tirisee kivasti. Oho, vielä kun ne saa pysyä kasassa. Saa ne pysyä, pitää vaan kasassa. Ja niin kuin huomaat, niin ei ole vielä. Ei ole lähelläkään. Ei, annetaan aikaa vielä. Joo, ehdottomasti. Se noissa kanoissa meneekin vähän pidempään jalta, niin pitäisikö meidän käydä tuossa saunassa ja uimassa tässä välissä? Kyllä melkein voisi käydä, koska niinku aikamoisen lämpimä kesäpäivän on tähän järjestänyt. Kyllä niinku tarkenee. On the road again. Laiha kokki on the road again. Laiha kokki on the road again. And I can't wait to get on the road again. And I can't wait to get on the road again. And I can't wait to get on the road again. No niin, sit otetaan tosta. Onks nyt valmista? No mä luulen, että rupee olla aika kiva. Mitäs, mitäs sanoo? Aika kiva hitaa. Anteeks. Älä. Mikä se on se sun yks semmonen slogani siinä? Ai saat! Syty. Otetaan tosta pari. Kiva, kivasti kirkkuu. Ai vitsi nää niinku... Eiks oo kiva tuoksu? Oo. Ja on muuten hei poppaa sitten. Oo. Katos tota. Ja kameralle pikkuset tohon noin. Ai että, kevätkärryleet niinku meikän makuun. No siis nyt on kyllä kieltämättä. Mä olin vähän niinku huolissani, että onko sulla niinku oikeesti mulle tarjoa joku kasvisvaihto. Ei, ei todellakaan. Otetaan sit tosta. Ennenhän niissä kokkiohjelmissa oli aina se, että niinku ajan säästämiseksi meillä on täällä kato. Jo... Kato. Otetaan tosta vielä. Se ihan mielettömän. Mitäs sanot näistä kevätkärryleistä? On. Kivasti tuo juusto sulanut sinne. Kuinka monta kertaa oot niinku polttanut suus tämmöisessä, kun on kuuma juusto? No muutama kerta. Ei sitä, ei vaan malta. Ei vaan malta. Nyt me maltetaan. Sen verran maltetaan. Oisko se jo? Ei malteta. Ai mitä niin malttamaton? Mitä kokki tekee? Kokki maistaa. Kokki maistaa. Iske kiinni, Frank. Maistaa aika tohon. Perus. Otan tuolta tuon. Ei oo kuumaa. Hei, jos mä en maistakaan ihan vielä. Oho, mä oon kuumaa. Kuumaa. Joo, mä tässä odottelenkin vielä vähän aikaa ennen kuin mä maistan. Mm.
Aika kiva. Siis nyt on... Mä en koskaan aikaisemmin... Olis mulla jo... Sä et koskaan aikaisemmin kiinalaisessa tilannut näitä kevätkääryneitä. En. Mutta mä en koskaan käyttänyt hei kanapekonia. Se on kiva vaihtelu. Se on oikeesti hyvä. Ja maistatko mikä savun maku jää tosta Traegerista tohon? On. Siis pöksuun. Toimii. Eli toisin sanoen mä en mene kotiin ja tee sähkögrillillä. Ei toimi samalla lailla, mutta voit tehdä. Näitä voi tehdä uunissakin. Kato, joo, siis kato, varmaan tulee uunissa. Niin kun... Kato, kun se tulee tuohon se. Okay. Hei, tuliks meille tota... Onks Sami tullut jo? Ei. Kato, se... ei oo tullut vielä. Mä soitan sille. Mutta tota, mitäs sanoisit arvosanaksi? Mikä sulla on yleensä ollut skaala? No se on ollut niinku ykkösestä vitoseen. Ykkösestä vitoseen? Saa antaa välistäkin. Kyllä mä annan 8/5. Ohohohoho. Siis tää on ihan... Onhan se. Mä otan tuota valkosipulin tuohon. Maistuitko tuota ranskan kermaa? Tapaan sitä tuohon. Se antaa hyvän vastapallon tälle. Ai missä on kuuma vielä? Missä on kuuma? Mä en tiedä edes kummas dipistä mä pidän enemmän. Mulla on hyviä. Oh. Tässä sun valkosipuli spesiaalimällissä. Tähän on niinku takuutuote. Oh. Mut niinku tässä on sitten taas tässä... Mihin tuli tuota balsamikoa, niin tässä on... Se on kivaa vaihtelu. Tässä on semmonen makeus. Vai Sami on tehnyt ohareet? Vähän se on tuupannut. Kävit sä kattoo, onko se auto tossa parkissa? Ei ollut. Onko kunnollisella perheenisällä kunnollisen perheenisän velvollisuudet? Ei vastaa. 6/... Sä sanoit 8/5. 8/5. Mä sanon... Sä löyt niin överiksi. Mä menen sillä 6/5. Oli se kyllä niin hyvä. Mä en ihan noin överiksi lyö, mutta... No ei, mutta kato, mähän on niinku... Sä oot vieraileva tähti. Niin, mulla lähtee niinku lapasesta. Kyllä. Kaikki. Mut voidaanko me antaa tähän loppuun toteaa... Todeta, että tämmönen äijä kevätrulla toimii. Kyllä se toimii ja kuten huomasit, mä oon aika siisti mies myös keittiössä. No mä huomasin, sä heittelet lusikat pois pöydältä ja tää on huomattu tässä. Joo, mut siis toimii todellakin siis. Ehdottoman positiivinen. Jotain vähän samantyylisiä on joskus niinku tehnyt. Mut tossa oli esimerkiksi toi, että mä en ole koskaan laittanut tommoseen massaan enkä taikinaan esimerkiksi noi maustekurkupalat. Erittäin buena. Tulee hyvä semmoinen. Erittäin hyvä buena. Suu tuntuma. Ja siinä on se vihreys kuitenkin nyt sitten niinku mukana. Kyllä. Se on kuitenkin tämän päivän trendissä, tiedät. Se on just näin. Kiva kun pääsit tulee. Kiitos katsojille. Muistakaa tilaa kanavan, että missä on seuraavaa jaksoa ja peukuttakaa. Ja käykää seuraa Janttaa Instagramissa. Nähdään ensi jaksossa. Moi. Moi.